No. Siivilä joulukalenteri. Joululente kuin siivilä. Mene siitä nyt. Huomenna, jos joku suo, on armonikas tupla. Julistaa siis täten yleinen joulurauha. Ja kehotaan rauhallisesti käyttäytymään, sillä jos joku häiritsee, on se syntipukki, syntikettu, syntiapina, syntikana tai kala, tuomittu olemaan ilman lahjoja. Lopuksi toivotan riemullista joulujuhlaa. I morgon in faller fest och varder en allman julfred. Om någon är dum, såkas trumpa. Slutligen tillönskas en fröjdefull julhelg. Eli lyhyesti hiljaa. Tustnu. Siivilän joulukalenterihan lähti siitä, että minä keksin laittaa nämä lautaset käsiini. No, mitä minä nyt tästä sanoisin? No, mukavaa ollut ja Tetun kanssa synkkaa nykyään ihan hyvin ja... Joo, no minulla on kyllä ollut ihan mahdottoman hauskaa näiden kuvausten aikana, että... Minusta on ollut kyllä äärimmäisen miellyttävää olla mukana tässä, tai itse asiassa johtaa tätä koko joulukalenteria. Minä olen ollut vähän harmaa persoona tässä kalenterissa, mutta onneksi sain laulaa tip-tapin. Tap, tip, tap, tipe, tipe, tip, tap, tip, tip, tap. I am very happy to be here. Minä olen vaan muutamassa jaksossa, mutta oli kiva. Vähän minua harmittaa, kun minä sen tuntemattomasta tilaan kaadoin. Voi vaivat. Voi vaivat. Mutta eihän minua syöty, että älkää nyt katsokaa, että huoliko. Minä voin ihan paksusti. Vähän kyllä harmittaa, että löin Taunoa, mutta pyysin kyllä sitä jo anteeksi. Äärimmäisen hienot näyttelijän lahjani ovat päässeet tässä komeasti esiin. Varokaa pehmeitä paketteja. No kyllä nyt pikkasen ärsyttää koko joulukalenteri. Miksi tämmöistä pitäisi tehdä? Voitko nyt tehdä jotain muuta? On valittamista. Näinkö arvelet? No minusta vähän tuntuu. Mitä voisit tehdä asialle? No olla parempi asiakaspaperia. Hyvä, tee siis. Ei nyt. Onks tää Siivilän joulukalenteri? Hei, lentääks Siivilä eiku joulu, eiku perkele? Moi mahoton. Anna minulle. Kaikki mukaan. Hiljaa! Mitä se nyt tekee oikeesti? Sitä... Mitä? Lentää Siivilä. Pimpeli, tompeli, hiirissä kissalle takkia ompeli, kaikki joukkoon hiljaa ja puuraa syömään kun joulu on. Kun joulu on. Kun joulu on. Aha, sipidi, sipidi. Antaa mennä. Siivilän joulukalenteri. Joulu lentää kuin siivilä. Making of. Ja se valmistaudutaan patjalaiseen patjalauluun. Se näyttää lievästi häröltä.
liikkeelle. Mahutteko te sinne? Sinne. Minne sinne? Tai ihan sama mitä mä menen. Siinä se sitten oli. Siivilä kiittää ja kuittaa. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Ja me toivotam onnellista ja hyvää joulua. No nyt saa kyllä loppua jo tämä. Ei enää tätä. Mennään kotiin. Ohi on. Heippa.